Ystävät, katselijat ja kuuntelijat, esittelen muutamia ja anteeksi vain yhden vedoksen, jonka tuolta kaivoin esiin. Tämä on sen valokopio. En ole niitä niin kauheasti piirrellyt, mutta harrastan, kuten sanottuna, kirjoittamista, eli jonkinlainen kirja on työn alla. Ja muuta tekstiä on kyllä varastossa noin 15 000 sivua, siis on kaiken kaikkiaan varastossa eri aihepiirejä, mutta ne ei liity siihen mahdollisesti tulevaan kirjaan, vaan se kirja on jotain 500-700 sivuinen liitteineen. Mitäs muuta sitten? Tässä yritän, niin kolme biisiä on työn alla, eli ne pitäisi saada purkkiin. Ja vaikeus on siinä, että en hallitse kunnolla nuotta, ja se on yksi ongelma. Mutta tässä nyt katsotaan tätä mun piirustuspuolta, niin tämä on tämmöinen lyijy. Näkyykö se nyt siellä sitten hyvin vai? Tällainen näin, koiran kuvaa ja että tällaisia. Tämä on mukava, tämä piirustusjuttu, olen harrastanut sitä koko ikäni. Jolloin näistä taiteista aina vähän on kiinnostunut, muun muassa taidenäyttelyt ovat sellainen yksi kiinnostuksen aihe. Ja mitä muita harrastuksia sitten minulla on, olen niitä tässä aikaisemminkin kertonut. Ne on vähän semmoisia erikoisia harrastuksia, muun muassa shakki. Shakkipeli ei ole niin kauhean yleinen. Ja ne pelaajat on harvassa. Ja siinä sitä sitten taas onkin, mutta palataan taas asiaan. Heipä hei.